Jos miettis, että tähän minä laitan ketjut, niin ei sekö täällä ei oo mitään. Ei mitään kovaa tuu vastaan. Tuonne pitäis lähteä. On se tuo. Mutta minäpä lähden jalakasin kahtomaan ekana tämä. Minkälainen tämä on? Ei kuulemma ehkä kannata kärryn kanssa mennä, mutta en tiedä miten tämä on kuivannut. Se mulla tässä... Täältä on nupilla juonnettu tukkeja kuulemma. Silloin kun minä olin lomalla. Mutta tosi märän kuulonen tämä on tämä tie ja... On tullut kyllä syvältä. Nyt ei oo oikein ollut semmosia kuivatuskelejä. Sitä on tullut Joo, tämä on. Tämä on täältä parempi sitten. Tällä pinolla ei oo probleemia, mutta tuossa on pehmyt kohta. Mutta mulla pitäisi tästä havukuorma juontaa. Nämä on ötökkäpuita, eli talvella tehtyjä. Se on semmonen hyönteislaki, että talvella tehdyt pitää kuoria. Se mänty pistiää se vuoksi. Joo, nupilla tämä on otettava joka tapauksessa, että tuo on niin pehmyt tuosta, että minä tässä mietin, että tässä ei oikein, tässä on varmaan ollut joku oja, mutta se ei oikein vejä. Liian märkä se on tämä pohja tässä tiessä. Tässä pystyy ajaa vähän eri jälkeä, mutta tuolla taas pitäisi ajaa tuota toista reunaa. Pitää katkaista kärry ja peruutella tänne kahtomaan. Miltä se näyttää? Kun tässä on niin syvällä jo käynyt auto. Sotaan lähdön muistomerkki. Jos tämä olisi kovaa tämä tie, niin tänne kyllä peruuttais kärryn kanskin tarvittaessa. Tuo on sen verran loiva tuo mutka tuolla. Nyt minä nostan tasot ylös, niin se ei kynsi tuo keula tuota keskipaltetta.
On se vaan ison näköinen tämä autosta, joka tänne työntyy tänne pusikkoon. Tässä on tämmönen nupin mittainen märkä kohta, että tuota jos ei ois, niin täältä olisi ihan hyvä ajella. Mutta siinä on mennyt ojat tukkoon ja se ei enää kuiva tuo. Katsotaanpa nousisiko se täältä raiteesta pois, että pystyisikö tässä mennä vähän eri jälkeen. Kyllä se nousi ainakin nyt, mutta nyt mennään tuon raiteen vieressä. Mulla pitää nyt mennä tuonne toiseen reunaan, kun se on sitten tämä ulkolaita on tuolta liian pehmeä. Minä kokeilen nyt peruuttaa eka täältä, että tästähän voisi sitten kokeilla etuperi vähän polkea näitä reunoja. Ei se nouse, tuo keula nousi se nyt. Pitää koittaa polkea näitä raiteita vähän alas. Saa nähdä, onko tuossa tämä ensimmäinen, tuossa on semmonen välikova tuossa. Tämä ensimmäinen pehmyt kohta vähän niinku asettu tästä, kun minä polin eri reunaa näin tyhjän. Noita samoja raiteita oikein kestä. Jos niitä junttaa koko ajan, niin se jää mahasta kohta kiinni tämä auto. Ei oikein huilla edes Nyt on vähän pahan näköinen tilanne. Käydäänpä katsomassa, onko tässä mitään mahdollisuuksia. Kyllä se niin pehmyt on, että
Kyllä se täältä on se liian pehmyt se on. Ja nyt pitäisi niinkö päästä ihan tänne reunaan. No minä oon tuolta saanut. Minäpä kokeilen vielä yhdesti, että ihan tätä reunaa tuun nyt. Voi voi. Tuonne ei kestä uudelleen ja se on kiinni varmasti siellä. Mutta minä kokeilen nyt päästä tänne kuivempaan reunaan. En tiedä. On sitkasta tavaraa tämä. Erittäin sitkasta tavaraa. Minä käyn kahtoon. Nyt tuntuu, että se menee aika hyvin tuossa raiteen vieressä, mutta eihän mulla mene liian tuonne vänkärin reuna. Tämä on ihan tämmönen mäski tässä. Joo, kyllä se kestää ihan täältä kuusen vierestä tulla. Niin. Mutta nyt kun minä lähden, mulla pitää ottaa vielä enempi tuonne. Koska jos minä nyt lähden tuonne kääntämään, mulla tippuu keula tänne ja se pitäisi päästä koko autolla menemään tuota. Entä kyllä se on niin kyllä. Kyllä se on niin nippa nappa tämä. Pitääköhän tuo luovuttaa? Jos tuolla olisi kovaa vastassa, niin minä laittaisin ketjut. Mutta tämä, siis täällä ei ole edes mitään kovaa vastassa täällä. Se on jo noin syvällä nytten tässä ja jos miettis, että tähän minä laitan ketjut, niin ei sekö täällä ei ole mitään, ei mitään kovaa tuu vastaan. Hoho. Kyllä se kaipaisi vähän mursketta.
tyhjä auto uppoaa näin paljon. Ja sitten nämä on vähän nämä reunat semmoset, että kuinka reunaan tuossa. Tuonne ei kestä mennä yhtään enempi reunaa. Ja tässä voi olla ihan pieni mahdollisuus vielä päästä täältä. Tai saada täältä kuorma. Tässä voi olla semmonen ihan pieni mahdollisuus. Vänkärin puolen peilistä ei näe mitään. Se täällä justi, täällä pinolla vähän on kovempi tämä tieni. Voi. En tiedä, tämähän ei paljon tarvis niinku rankaa näihin raiteisiin ja vähän kuntaa päällekin, niin tästä sais aikaa hyvää, mutta tuossa on justiin tuommoinen, kun vettää tuosta aivan puskan tätä sisälaitaa, mutta sitten pitää loikata tuonne ulkolaitaan. Sitten tuolla. Kyllä minä kokeilen tästä. Tämä oli mulla vähän semmonen riskihomma muutenkin. Mulla ei täällä ole mitään muita puita, että minä tulin tänne. Että kyllä minä vaikka ketjut päällä saan sen yhden kuorman, mutta kun tuommoisessa paikassa, niin se on tuosta NS normaalista kohtaa tuo tie noista raiteista, niin siellä ei ole mitään kovaa alla, niin se ei auta laittaa niitä ketjuja, kun se on vasta kohta. Pitää soittaa joku havatori vetämään pois, kun se menee niin syvälle ketjut päällä, että se ei lähde millään. Kokeillaanpa. Meinasin jo tuossa luovuttaa, mutta minä sitten, että tuossa voisi olla tuota puskanlaitaa, jos tulee, niin voisi olla mahdollisuuksia. On muuten sääskiä. Nyt vähän näyttää, että mulla on reissuhommia tämä viikko töissä. Tuossa tuo toinenkin työkaveri jäi nyt kesälomalle ja tuossa yksi silta menee remonttiin tuossa Torniossa, elikkä tämä, että mitä pystyy ajamaan noin, niin se on vähän kahtelussa. Oikeastaan helpoin on nyt, jos ajaisi yksi.
Sitten mulla kävi semmonen homma, mulla vaihtuu puhelinliittymä, operaattori nyt. DN:ltä vaihtuu Telialle. Mulla on tänään se vaihtopäivä ja mulla on uusi SIM-kortti kotona ja saattaa olla, että minä on koko viikon reissussa. Pitää ruveta tässä, kunhan nyt on niin aamu, ettei vielä voinut soitella, mutta pitää ruveta tuossa soittelemaan sinne, että pystyisikö mitenkään vähän siirtämään sitä. Minä joudun muuten olla viikon ilman puhelinta tuolla. Se voi olla, että minä pyörin tuolla Ruotsin puolellakin aika paljon tällä viikolla. Pakko melkein saada se SIM-kortti tai sitten on pakko saada siirrettyä sitä. Meikälläkin on kuitenkin, vaikka minä on tämmönen kyllä mulla kuitenkin sen verran puhelimelle käyttöä, että se melkein pitää olla SIM-kortti. Ei nyt kehtaa viikoksi lähteä tuonne Ruotsiin ilman puhelin. Tämä pitää tällä lailla kuoria tämä pino. Ei voi vaan toisesta päästä syyä tätä kuormaa, vaan tästä pitää justiin se puolisen metriä saada tästä pinon päältä otettua näitä puita, että se menee sitten ne oletetut kirjanpainajat lähtee sitten tuonne tehtaaseen nyt ja tähän jää puhas pino jäljelle. Sitähän ei kukaan tiedä, että missä kohti sen todellisuudessa on se kirjanpainaja, jos täällä on, mutta lähinnähän tämä on semmoinen varotoimenpide, mutta joo. Tässä pitää sitten päästä tuonne ulkolaitaan. Mulla pitää täältä tulla tätä sisäreunaa. Tuonne ei kestä mennä. Tästä sisälaitaa sitten päästä tuonne ulkolaitaan. Helpompi se on etuperi ajaa, mutta nyt meillä on painot tässä päällä, niin katsotaan vaan miten tuo käyttäytyy.
ei kannata ottaa vauhtia se. Sille, että pystyy vähän löysäyttää tarvittaessa kaasua. Tässä se on paha paikka. Joutuu ihan löysäyttää kaasua kyllä tuossa. Käydäänpä kattoo. Joutuu kyllä aivan löysäyttää. Se on tuo semmoista tämä. Aika lailla se tossa painahti, mutta muuten tuli tosi hyvin tuo kesti tuolta. Tässä se on ainut semmonen, että periaatteessa tähän muutama ranka. Sähkölinja menee suoraan päällä. Se pitäisi tuolta sähkölangan tuolta puolta sitten nakata ne parit rangat tähän. Mutta katsotaan jos se onnistuu tällä lailla. Mulla pitää nyt tyhjänä sitten vähän vauhilla mennä tuosta. Pienestä se on taas kiinni tämä homma. Tuo voisi olla, jos olisi kuivempi kesä, niin voisi olla paljon parempi tämä paikka, mutta mulla on nyt kaksi vaihtoehtoa, että joko minä peruuttaisin tuohon kärry eteen ja laittaisin letkut kiinni, tai sitten minä ajan tänne taakse tämä auto ja lapaan tämän takanipun täältä takaapäin. Ja minä ajattelin nyt tehdä justiin sille, että minä ajan tänne ja kääntelen täältä tuon takanipun. Tsekataanpa kamerasta vielä, ollaanko me kuin lähellä. Otetaan pikkusen kauemmas. Niin. Ei tarvi noita seipäitä väistellä sitten. Mulla ei tarvi periaatteessa näitä puita pyöräyttää. Tässä mulla on tasainen pää nyt nosturiin päin. Tästä kun otetaan kourallinen, niin saahan tavallaan piettää se koko ajan tuo tasainen pää tuonne samaan suuntaan. Vähän vaikeampi se on tehdä tälleen tämä nippu, mutta kokeillaan selvitä tästä.
Se on nyt ollut kuitenkin useamman päivää semmonen kuiva keli ja nyt iltapäivällä tulee taas satteet ja se näyttää, että sattaa monta päivää. Monena päivänä tulee vettä nyt, että tämä pinonkuorinta piti kyllä sattua tälle päivälle. Ja on siinä sitten toinenkin tuo siltahomma justiin, niin kuin sanoin, että tuossa menee yksi silta kiinni Torniossa. Ja nämä on semmoisia paikkoja nämä puut, että sitä ei kannata lähteä kiertämään sitä siltaa. Joutuis Aavasaksan kautta ajella. Se on niin pitkä reissu, että se on kyllä hyvä, jos tämä nyt onnistuu tämä pinonkuorinta. Saahan nämä ötökkäput tehtaalle, niin nuo saa sitten periaatteessa vaikka ootella talvea nuo. Sitten kun maat jäätyy, niin sitten ajelee pois ja perruuttaa suoraan kärryn kanssa tuonne pinolle. Kuorma numero 2. Tässä on jo massaa sen verran paljon, että nyt on melkein 20 tonnia puuta tässä autossa. Ja nyt on niinku varmasti tulee koeponnistettua tämä. Tuossa se meinaa tuossa yhdessä kohti sutaata. Taas meni vähän syvemmältä. Kyllä se vaan tämäkin senssi jäi nyt oottelemaan pakkasia. Tai sitten jos tulisi joku semmonen 2 viikon kuivakausi, niin kyllä tätä kannattaisi käydä silloin kokeilemassa. En tiedä tulleeko, nyt ainakin seuraavan viikon näyttää, että tulee joka päivä vettä. Mutta nuopa on hyvä hakea sitten pakkasellakin.
Mulla on nuppikuorma kyllä tuossa olisi hyvälläkin senssillä, sinne vaan tulee matkaa jonkun verran, mutta jos tämä nyt sattuisi, että ei enää onnistu hakea, niin minä kuitenkin pääsen, sain tuon kärryn tehtyä, niin minä pääsen kyllä tonne. Mutta kyllähän se pitäisi saada kuorittua tuo pino loppu. Että välillä on semmosia tilanteita, että vaikka ei oo hyvää hakea, niin se on vaan haettava, jos sieltä vaan saapi. Kaikki ne on ajettava pois. Nyt koitetaan taas leiskauttaa tonne sisäkurviin. Nyt on vähän huonon näköinen tilanne. Pitääkö tuo painaa kaasua? Keula meinaa tippua tonne. Siitähän se vielä tuli. Kyllä se siitä juuri onnistuu nyt tästä kiertää tämä märkä reuna. Mulla nyt vähän putosi tuo eturengas tuonne raiteeseen, mutta kyllä se nousi onneksi tuosta vielä. Viimeinen nuppi hakemaan nyt. Nyt rupes vettä sataamaan ja kuorma on päällä. Löysäilemään joutuu vähän tuossa. En tiedä. Kyllä siitä semmonen ajolinja löydettiin, että täältä puut saatiin. Saisi nämä kuorittua nämä pinot, mutta pikku se on semmonen. Sais vähän jäätyä. Turhan pehmyt.
Tämä on aina mukava, kun pääsee kuormalla asfaltille. Siinä ne jo onnistumismahdollisuudet paranee niin paljon, että päästään tuolta metästä pois. Että voihan sitä tässä asfalttitielläkin sattua vaikka ja mitään, mutta se on aina mukavaa silloin, kun vähän niin kuin tämä homma on suola se, että kun sieltä metästä se levyytään pois. Joutuu käydä tommosen ison jakoavainen pistämässä tonne aisaa alle. Silloin nytkin tyhjänä minä irrotin ja tein kuorman, niin sehän painuu läjään tämä kärry. Tämä aisa roikkuu vähän muutenkin turhaan allalla ja se on tämä säätö taitaa olla ihan pohjassa. Se on silleen, kun se on ajoasennossa, niin pottaa perään alas ja sen saa otettua kärryn perään, mutta se pitäisi tehdä, nostaa nosturilla vaikka tätä aisaa pystyyn ja ottaa pätkä tuolta sinkistä, kiristää tuota sinkkiä ja sitten laskea aisa alas ja ruuvata tuo säätö ulos. Tämä on nyt vähän hankalaa, kun sitä ei voi säätää, nostaa tuosta veivistä tuota aisaa ylöspäin. Tähän oltiin ihan kreivi-aikaan liikenteessä. Nyt on asfaltit märkänä. Nyt se sattaa jo vettä ja meillä on kuorma päällä ja kuorma sijoittuu ja päästään lähtemään tonne tehtaalle. Tämä meni kyllä ihan nappiin loppupeleissä. Tietenkin minä vähän olisin ollut toivonut, että tuonne olisi ollut jopa mahdollisuus mennä kärryn kanssa. Mutta tuo oli niin tarkasti, piti mennä jo nupilla sitä reunaa. Ja kun tuohon, sitten kun se tippuu sinne raiteeseen, niin se on aina, että liikkuuko se enää. Tuosta oli kuitenkin silleen noin nopea juontaa, kun noin lyhyt matka tähän.
Ja. Joskus ne nuo sääennusteet näyttää ihan oikeeta. Nyt minä katsoin eilen illallakin vielä, että moneltako mulla pitää lähteä, että minä ehdin ennen tätä saetta käydä täällä. Nyt se kyllä meni aivan nappiin tuo ajoitus. Nuo ei parane vesisatteella tuommoiset paikat. Tuli tossa mieleen, en oo kertaakaan sanonut, mutta jos et oo vielä tilannut kanavaa ja oot ajatellut, että ei toi ihan hupiukko oo tuo late, niin tilaapa kanava, jos oot tykännyt videosta. En pakota, että sehän perustuu täysin vapaaehtoisuuteen, mutta minä oon tosi kiitollinen, jos tilaat kanavan, ja kiitos kun oot kahtonut näitä videoita. Katsotaan nyt taas missä sitä mennään ensi kerralla. Moro!